Mä oon tullut tänne Turun rautatieasemalle nytte, hei. Mulla on selvä plääni. Mun pitää löytää joku isompi tubettaja täältä. Mun pitää päästä sen kanavalle. Sillä lailla saa lisää seuraajia. Ja mä oon tullut tänne nyt odottamaan. Kello on aika vähän vasta. Se on jotain, mitä se on? Se on 2 yöllä. Jossain. Kyllä palaan vaan pyöriin. Mä veikkaan, että jossain välissä iltaa tänne eksyy joku suurempi tubettaja. Tulee junalla Turkuun. Turku on kulttuurikaupunki, miksei tulisi? Mitä? Mä oon täällä ihan kylmissä, niin odottanut 2 tuntia. Vielä ei oo ketään näkynyt. Mä luulin hetken aikaa, että Margo Boy olisi mennyt tosta, mutta ei ollut. Se oli vaan joku muu. Nähtäväksi jää, että kauanko täällä joutuu odottaa, mutta mä oon valmis seisoon täällä jos jonkin aikaa. 2 tuntia mennyt eteenpäin, oli pakko vetää huppu päähän. Täällä on oikeesti järkyttävän kylmä. Kello tulee 6 pikkuhiljaa. Ketään tubettajaa ei ole vielä näkynyt. Ei ole näkynyt oikein ihmisiäkään. Ainut taksi, mikä tässä oli lähti pois. Alkaa näyttää aika epätoivoiselta, mutta toivotaan nyt, että mä vietän jonkun pongaa. Hei! Toi taisi olla se LPS. Se on se äijä, kello on se Miisasin kanssa biifi. Ja nyt käydään. Hei! Jusu! Odota nyt, hei. Mulla on kiire moikkaa Roni Bäkkiä ja Miklua. Hei, jos mä annan sulle tämän, niin voiko sä mieluummin moikata mua? No, Roni maksoi vaan 3 euroa, niin eiköhän se sitten onnistu. Kiitos. Haluaisin vaikka lähteä tuota kahville käymään sitten, kun tässä nyt hengaillaan. Mä tiedän pari hyvää kahvilaa tässä näin lähellä. No, voitaisiin me tästä lähteä. Ei tää valitettavasti tarvitse tähän aikaan vielä olla auki. Mutta hei, mä tiedän toisen hyvän kahvittelupaikan. Ja se on vielä halvempi. Arvatkaa, mihin olemme lähdössä. Arvasitte oikein. Lentokentän kahvilaitteelle. Mitä Jussu haluat? Haluatko kenties suoritettua kahvia, espressoa, Wiener Cafeta, kaakaota, kafe latte vai kuuma vesi? Kyllä se olisi varmaan toi suoritettu kahvi. Selvä. Vittu, mitä? Musta peruttu. Nyt kävi semmonen nolo homma. Mulla ei Jusu ole kortilla katetta, että voiko se mitenkään tarjoa itsellesi kahvin tästä? No, voi vittu, onneksi on YouTube-miljonääri, niin nyt on varaa ostaa kahvit täällä. Kiitos Pauli tästä kahvista. Hyvää kahvihetkeä, Jusu. Mä tarjoon, sä maksat. Pidätkö kahvistasi? Tää on kyllä oikeesti aika paskaa. Pitäisikö meidän nyt kuvata joku yhteisvideo kuitenkin, kun sä nyt kerran oot tänne Turkuun asti tullut? Jos sä maksat lisää. No, kyllä mä voin sulle toisen setrin täältä kaivaa. Pitäisikö meidän kuvata vaikka semmoinen boyfriend tag? Hyvin vittu, sä oot limane, ehkä omistais 2 hupparia. No, eihän mulla ole 2 autoakaan. Voisin tarjota sinulle vielä välipalaa. Mennäänkö takaisin automaateille? Tehkäämme näin. Valitettavasti näyttää siltä, että mä taisin jäädä rahat kotiin, joten voit sä millään maksaa sitä. No, jos nyt tän kerran. No juustonaksut on vähän kuivahkoja, mutta onneksi mulla on tää taskus sulle dippii sen kanssa. Saatiin tämmönen mainospaikka tästä, että viikon päästä tässä on tällainen mainos, mikä menee näin. Tilatkaa Paulin pelivideot kanava sekä Instagram. Täällä me ollaan. Joo. Keksittiin tämmönen sauna boyfriend tag Q&A ja nyt katsotaan täältä, että millaisia kysymyksiä. Tää on siis boyfriend tag ja katsotaan millaisia kysymyksiä. Niin se esitetään yleensä, niin me voidaan sitten vastata niihin kysymyksiin. Miten tapasitte? Tavattiin tuo Turun juna-asemalla. Mä siellä odottelin kylmistäni ja viimein näin sitten hänet ja kyllä sydän pakahtuu. Entäs sinä? Jussu, mitä sinä tapasit? Minecraftissa. On tullut ilmi semmoinen harhaulla, että mitä tästä niinku boyfriend tag sen takia, kun me oltais niinku molemmat yhdessä. Tai siis niinku oltais yhdessä, mutta tämähän kerrotaan itse, että millaisia me oltais poikaystävinä. Niin. Me ei Jussu olla homoja, eihän. Täällä on kuuma. Mutta niin, tää alkaa tää boyfriend tag olla tässä, kuten tämä videokin.
Mä ajattelin, että mä annan ton SD-kortin tuolta sulle, niin viittisikö sä laittaa sen, kun mä vähän niinku ollaan ihan rehellisiä. Mä haluan verkostoitua. Sulla on enemmän tilaajia, sä voisit laittaa tän sun kanavalle, jos vaan sopii. Jos sä maksat tästä. Kyllä mä voin kaivaa taas uuden setelin täältä. Mulla on lompakko kotona, niin kävisikö mitenkään, että mä maksan sitä seuraavan kerran, kun nähdään. No, kyllähän se mulle kelpaa. Kiitos. Huhhuh, kun oli hyvät löylyt. Mä säästin 20. Shhh.